Mikäli hakijalla ei aiemmin ole sosiaali- ja terveysalan perustutkintoa, hakeutuu hän ensin perustutkinto-opiskelijaksi. Vuoden-kahden vuoden opintojen jälkeen osallistutaan soveltuvuustesteihin ensihoidon osaamisalalle. Mikäli hakijalla jo aiemmin on sosiaali- ja terveysalan perustutkinto, voi hakija suoraan hakeutua soveltuvuustesteihin. Valintaan vaikuttaa opintomenestys, fyysinen kunto ja vuorovaikutustaidot. Ja näiden soveltuvuustestien ajankohdista voi kysyä suoraan alalta.